No niin, terveisiä vähän tuolta toiselta laidalta, eli tuota arkkitehtuurin yksiköstä. Mä muistan tuossa yhden keskustelun, siitä ei hirveän kauan ole aikaa, parin arvostetun kollegani kanssa, jotka puhuttiin sitten näistä uusista tai tällaisista rakentamisen toteutusmalleista ja siitä kokemuksista niistä, ja se päätyi se keskustelu sellaiseen lopputulokseen, että ja sitten ne allianssimallit ja muut, niin niistä kannattaa pysytellä mahdollisimman kaukana. Eli se kokemukset sinällään ei ole välttämättä ihan olleet positiivisia. Et ottamatta nyt kantaa siihen, että onko vika siinä mallissa vai onko vika sitten jossain muussa, niin ainakin siinä on vika, että me ei selkeästi niin kuin ymmärretä ihan täysin toisiamme. Eli rakentamisalan muut toimijat ja arkkitehdit, varmaan siellä ihan toistenkin välillä on väärinymmärryksen paikkoja ja muuta. Ja oikeastaan sen takia niin kuin minua ainakin kiinnostaa tämän tyyppiset tilaisuudet ja tämän tyyppinen yhteistyö, mitä Harrin kanssa me nyt ainakin ollaan päätetty yrittää ymmärtää toisiamme. En tiedä, onko siinä onnistuttu miten paljon. Mutta mä nyt vähän avaan sitten tältä toiselta tosiaan suunnalta tätä asiaa. Eli puhun vähän tämmöistä tutkimuksen ja praktiikan yhteistyömahdollisuuksista vähän niin kuin laajalla katsannolla. No, nyt tietysti voidaan aloittaa hyvinkin varhaisesti. Mä ihan lyhyesti vain kerron siitä, että arkkitehtuuri ei sinällään ole alana mitenkään kaukana siitä, jos me puhutaan jostakin taloudellisesta tehokkuudesta, mitä esimerkiksi allianssimallilla tai ylipäänsä tämmöisellä hankkeen sujuvuudella tavoitellaan. Että ihan siis varhaisimmissa arkkitehtuurialan teoksissa on tunnustettu, että arkkitehtuurin yksi tämmöinen osa-alue tai yksi tekijä on talous. Ja sitten jos me ajatellaan esimerkiksi arkkitehtuuritutkimuksen historiaa, niin ensimmäinen arkkitehdin tekemä väitöskirja käsitteli asuntorakennuksen muotoa ja tuotantokustannuksia, eli Ole Gripenbergin väitöskirja vuodelta 1938. Ja siinähän muun muassa totesi, että on selvää, että kaikki asuntorakennustuotannon harjoittajat pyrkivät mahdollisimman hyvään taloudelliseen tulokseen. Ja eihän tämä fakta ole sinällään muuttunut mihinkään. Toki niin kuin voidaan sanoa, että mahdollisimman hyvään tulokseen se voi sitten tietysti käsittää muutakin hyvää kuin taloudellista hyvää, mutta usein se on aika hyvin mitattavissa myös sille. Onnistuminen tuo myös taloudellista onnistumista. No, tätä samantyyppistä tutkimusta jatkoi sitten Per-Ulf Jarle, joka teki tällaisen tutkimuksen vuokra-asuntojen arvosta. Ja siinä hän aika hyvin kiteytti tämän asuntotuotannon taloudellisuuden jo vuonna siis 1951. Sillä tavalla, että se on hyvin yksinkertainen kaava, siis arvo jaettuna kustannus. Minkälainen arvo me saadaan sitä kustannusta vasten, voisi sanoa näin. Ja tämä on tietysti niin kuin, nyt jos pyritään tämmöistä taloudellisuutta tai taloudellista tehokkuutta kasvattamaan, niin yksi tapa sitä kasvattaa on pienentää noita kustannuksia, jolloin tuo jakaja pienenee. Mutta toinen tapa sitten kasvattaa sitä tehokkuutta on jollain tavalla koettaa lisätä tuota arvoa. Eli ihan yhtä lailla siitä syntyy taloudellista tehokkuutta, jos arvo kasvaa. No, nämä edelliset teokset ja niiden kirjoittajat loi pohjan rakentamistalouden, nykyisin kutsutaan rakennustaloudeksi, alan tutkimukselle ja opetukselle Suomessa. Eli täytyy huomata, että arkkitehtien synnyttämä ala on loppujen lopuksi tänä päivänä Suomessa rakentamistalous ja rakennustalous. Että ei meidän niin kuin pitäisi olla täysin hebreaa puhuvia toisillemme kuitenkaan. Että ei kovinkaan kauan ole ollut siitä, kun näistä asioista ollaan ollut hyvinkin kiinnostuneita puolia toisin. Mä olen tulossa siihen kohtaan.
No sitten tämä rakentamistalous tietenkin pitää nähdä niin kuin yhtenä alueena, ja sitten voisi sanoa, että on olemassa tämmöinen toinen talouden laji kuin arkkitehtuuritalous. Eli mä näen arkkitehtuuritalouden hieman tämmöisenä laajempana käsitteenä kuin rakentamistalous. Eli siinä missä niin kuin rakentamistaloudessa me usein tarkastellaan yksittäistä hanketta, yhtä rakennusta. Tässä tapauksessa nuo R:t on jokainen rakennuksia. Me tarkastellaan sitä taloudellista tehokkuutta, että millä tavalla se arvo muodostuu suhteessa kustannuksiin. Niin arkkitehtuuritalous voi olla sitä, että me tarkastellaan sen arvon vaikutuksia paljon laajemmalle alueelle kuin siihen yhteen rakennukseen, yhteen hankkeeseen. Silloin se tarkoittaa siis sitä, että ne hyödytkään ei täysimääräisenä kapitalisoidu siinä hankkeessa, vaan ne kumuloituu paljon laajemmalle. Ja tässä on niin kuin yksi ihan selkeä ongelma meidän keskinäisessä kommunikaatiossa. Kuinka me saadaan nuo laajemminkin vaikuttavat hyödyt jotenkin sisäistettyä siihen hankkeeseen. No, mä en tästä mene ehkä tämän pidemmälle, mutta tämä on, no Markalla on kysymys. Eihän se pelkästään ole niin rakennus, koska mä näen sen niin, että sen yksittäisen arvo muodostuu myös tuosta siitä arkkitehtuurista, niin kuin esimerkiksi Audion nyt. Sehän saa hyvää nostetta, eikö niin? Kyllä. Et ei pelkästään ne viereiset rakennukset, vaan se itse olemassa oleva rakennus. Joo, aivan totta. Siis totta kai se arvo nostaa sen itse sen rakennuksen arvoa. Ja silloinhan, mutta tämä on niinku tietyllä tavalla helpompi, jos me ajatellaan esimerkiksi vaikkapa asuntotuotantoa. Niin teoriassahan pitäisi ainakin olla näin, että mitä parempia asuntoja me rakennetaan, sitä enemmän me saadaan niistä hintaa. Eikö? Sijainti on se, mikä vaikuttaa myös siihen, mutta jos samalle sijainnille rakennetaan kaksi asuntoa tai asuinrakennusta, jossa toisessa on heikkoja asuntoja, arkkitehtuuria, ja toisessa on vaikkapa parempia, niin teoriassa ainakin meidän pitäisi saada niistä paremmista suurempi hinta. Eli mutta se silloin niin kuin tavallaan siinä hankkeessa osataan huomioida ne arvovaikutukset, mutta tämä, mitkä kumuloituu sitten ulkoisvaikutuksina laajemmalle alueelle, niin niitä ei tavallaan niiden toimijoiden intressissä edes ole huomioida siinä. Ja se on sitten enemmänkin tämmöinen yhteiskunnallinen kysymys ja yhteiskunnallinen vastuu, millä tavalla ne sisäistetään ja otetaan huomioon. No, mutta jos me keskitytään tuohon arvoon, niin voitaisiin ajatella sillä tavalla, että arkkitehtuurin alan tutkimuksen ydin on siinä, että minkälaista lisäarvoa se voisi tuottaa. Jos me ajatellaan sitten nimenomaan tätä tutkimuksen ja praktiikan yhteistyömahdollisuuksia. Mielestäni se voisi tuottaa lisäarvoa esimerkiksi aluekehitystoiminnalle. Se voi tuottaa lisäarvoa rakennus- ja rakennustuoteteollisuudelle. Paljon vaikeampi on se, millä tavalla me onnistuttaisiin yhdistämään arkkitehtuurin alan tutkimusta yksittäisiin rakennushankkeisiin. Mä palaan tähän vaikeuteen sitten myöhemmin. Ja ihan yhtä lailla vaikea on itse asiassa se, että miten me suoraan yhdistettäisiin arkkitehtuurin alan tutkimusta ja arkkitehtisuunnittelualaa. Mä tiedän, että meidän toiminta tänä päivänä on aika eriytynyt. Me touhutaan täällä yliopistolla tutkimuksen parissa ja toimistoissa touhutaan suunnittelun parissa, ja sitä yhteistyötä on selkeästi liian vähän. Markolla on tällä. Ehkä se on noissa sisällä, mutta miten tämä energiatehokkuus, hiilijalanjälki, uudet rakennusmateriaalit, puu, niin onko se noissa sisällä vai olisiko se Eemeli-kohta? No se on ehkä noissa sisällä. Just tällaiset niin kuin hiilijalanjälki ja muut, niin mä näen, että ne voi olla osa aluekehitystoimintaa, ne voi olla osa rakennus- ja rakennustuoteteollisuuden kehitystoimintaa. Ja ihan samalla tavalla materiaalit, kaikki muut on siellä rakennustuotteissa ja niiden kehityksessä. Tässä
tämä totta kai niin kuin on tällainen yksinkertaistettu lyhyt lista, jotta ei mene kauhean monimutkaiseksi. No, mä näytän nyt, meillä lisäksi oikeastaan tämän lisäksi, niin tähän voisi lisätä se, että arkkitehtuurialan tutkimuksella voisi olla lisäarvoa esimerkiksi viennille. Et ehkä luitte pari päivää sitten, Kalevassa oli juttu siitä, että Saksan Baden-Württembergin alueen pääministeri kävi täällä ja oli saanut kuulla Oulun yliopistossa, että Oulun yliopiston yksi painopisteala on puuarkkitehtuuri ja puurakentaminen. Ja nyt siellä ollaan kiinnostuneita siitä, että minkälaista tavallaan toimintaa täällä on siinä suhteessa. Ja ihan varmasti tällaiset avaukset niin voi tuoda mahdollisuuksia myös sitten niin kuin paikalliselle teollisuudelle ja rakennustuotteille. Meillä on tehty tämmöinen moderni hirsikaupunkihanke. Mä lyhyesti näytän, mitä tässä on tehty tai minkälaisia suunnitelmia. Eli tämä on ollut tällainen nelivuotinen hanke. Tällä on tietenkin niin kuin yritetty herättää uudelleen kiinnostusta erityisesti massiivipuurakentamiseen ja tässä tapauksessa hirteen. Hirsitaloteollisuus on ollut tässä mukana. Tähän on liittynyt tämmöisiä suunnitelmia, joita on käytetty tämmöisenä suunnittelututkimuksen välineenä. Eli näistä suunnitelmista on osin haettu sitten palautetta eri toimijoilta, muun muassa suunnittelijoilta, viranhaltijoilta, rakennusteollisuudelta. Ja tässä on muun muassa tällainen mallitalokatalogi tämmöisestä tiiviin pientaloalueen tuotannolle, jossa on tutkittu siis eri kokoisten asuntojen ihan pohjapiirroksia siitä, että millä tavalla ne olisi toteutettavissa hirsirakenteisina. Sitten on tämmöisiä aluekehityskohteita, niin kuin tässä tämä Metsäruusun alue, jossa oikeastikin on menossa kaavoitusprosessi tällä hetkellä Rovaniemellä, ja kaupungilla on kiinnostusta tutkia sitä, että voitaisiko tällainen kokonainen alue toteuttaa puurakenteisena, hirsirakenteisena. Ja tällaisissa tietysti, koska nämä ei ole varsinaisia vielä hankkeita, esimerkiksi tämmöinen kaavoitushanke, siinä tehdään niin kuin esityötä ja vaaditaan esiselvityksiä, niin tämmöisissä arkkitehtuurialan tutkimuksista voi olla hyötyä, koska siinä pystytään tietyllä tavalla vapaammin tätä asiaa tarkastelemaan, kun sitten, että ollaan kiinni siinä itse hankkeessa. Tässäkin tehtiin tällaisia erilaisia talokatalogeja townhouseista, omakotitaloista, kerrostaloista, jollaisia ei vielä muuten hirrestä ole rakennettu, mutta suunnitteilla kyllä ilmeisesti on. No sitten arkkitehtuurikilpailut on yksi tällainen muoto, eli me voidaan järjestää opiskelijakilpailuja tai sitten ihan ammattilaisillekin suunnattuja kilpailuja, jossa etsitään niin kuin ideoita erilaisista, kenties vielä toteutumattomista malleista, niin kuin tässä tapauksessa tällaista townhouseista. Ja tässä on sitten toinen esimerkki, missä on sitten suunniteltu hirrestä kerrostalo. Ja nämä kaksi saivat muun muassa jaetun ensimmäisen palkinnon tässä kilpailussa. Hirsitaloteollisuuden intresseissä on hyvinkin, tai he kokivat hyvinkin mielenkiintoisena esimerkiksi tämän kerrostalorakentamisen. Toki se on äärettömän haasteellinen alue, ja siinä tulee monenlaisia teknisiä ongelmia ja muita vastaan vielä. Mutta on tavallaan tärkeää, että me annetaan niin kuin muoto ja hahmo tällaisille asioille, joita ei vielä ole olemassa, ja jotka ei kenties vielä ole toteutuslistallakaan niin sanotusti. No tässä on sitten vielä julkisen rakentamisen parissa tehtyjä suunnitelmia, eli tässä tämmöinen merikeskussuunnitelma, jossa oli hotelliosiota ja näyttelytilaa ja saunamaailmaa tuonne Toppilan saaren tai Toppilan länsi-Toppilan puolelle.
No sitten meillä on vielä yksi tällainen muoto, mitä me käytetään, tällaisia työpajoja, eli joissa ihan konkreettisesti itse rakennetaan jotain. Eli tässä on muun muassa tehty tuonne Helsingin Design-museon ja arkkitehtuurimuseon väliin tällainen hirsipaviljonki, jossa sitten opiskelijat itse suunnittelee ensin tämän ja sitten rakentaa sen rakennuksen. Ja sitten siinä tulee tällaista konkreettista suhdetta vielä siihen itse tekemiseen. No, tässä on opiskelijoita sitten valmiin työn äärellä. Ja tietyllä tavalla tämä on se, vaikka me puhutaan tutkimuksesta, niin meidän opiskelijat on aika tärkeä joukko sitä, sanotaan työvoimaa, tutkimustyövoimaa, koska sieltä tietysti kumpuaa myös sellaisia uusia ideoita ylipäänsä tutkimukselle. Eli esimerkiksi diplomitöissä esiintyy ajoittain niin kuin todella mielenkiintoisia tutkimusavauksia. Ja meillä on ehkä niin kuin tiettyä ongelmaa saada sitten sitä jatkuvuutta niille. Eli aika suuri osa tai lähes kaikki, voisi sanoa, meiltä valmistuneet menee ihan sitten suoraan tuonne toimistoihin tai ehkä joihinkin muihin kunnan organisaatioihin töihin, että hyvin liian harva tavallaan jää tänne sitten tekemään sitä tutkimusta, ja siihenkin voisi olla sitten vielä tällaisia yhteistyömuotoja, jotka olisi jotakin välimuotoja. Mutta tässä on pari diplomityötä, mitkä oli ihan eilen tuossa esillä, eli tässä tämä vanhusten hoivakoti tuonne Harjavaltaan, Antti Koivulan työ, jossa tällaisen nykyhoivarakentamisen parsinavetta ratkaisun sijasta niin tehtiin tällainen sisäpihallinen versio, jossa siis tehostetun hoidon potilaat ulkoilee tuossa sisäpihalla, ja sitten ylemmissä kerroksissa on näitä niin sanottuja normaaleja palveluasuntoja, joissa sitten on myös tällaisia pieniä yhteistiloja. Ja tässä tapauksessa siis se lisäarvo, mikä tämmöisestä ratkaisusta syntyy, niin syntyy tietysti näille asukkaille ennen kaikkea. Ja myös tällaisen tavallaan sisäistäminen siihen hankkeeseen on tavattoman vaikea. Mä ymmärrän hyvin, mutta silti meidän pitäisi löytää keinoja, millä tavalla tällaistakin pystytään huomioimaan siinä hankkeessa. No sitten toinen täysin toisenlainen, tämä on voisi sanoa tämmöistä perinteistä arkkitehdin diplomityösarjaa, että otetaan joku tällainen kohde, todellinen tai todellisuuspohjainen, ja tehdään siitä opinnäyte. Mutta sitten täysin toisen tyyppinen työ oli eilen esillä, tämmöinen asuinkerrostalon pohjien parametrinen suunnittelu evolutiivisiin menetelmiin. Eli Liljastiina Luminiityn tekemä työ, jossa sitten tutkittiin hyvin tämmöistä yksinkertaista asiaa algoritmisen avusteisen suunnitteluprosessin avulla sitä, että millä tavalla me pystyttäisiin optimoimaan asuinrakennuksen pohjan suunnittelu. Me kaikki tiedetään, että kun meillä on joku todellinen asuntorakennuskohde, niin sillä on joku tietty kerrosala, mikä sille tontille on sallittu. Ja me tiedetään myös se, että on järkevää käyttää se kerrosala ihan viimeiseen neliöön asti. Ja sen takia niin kuin tavallaan suunnittelupöydällä joudutaan tekemään aika paljon sellaisia toistuvia liikkeitä, kun haetaan sitä asuntojakauman ja sen kerrosalan maksimoinnin optimia. Niin tässä se työ tehdään tämmöisen algoritmin avulla, eli se tää toivottavasti tämä nyt toimii tässä. Katsotaan. Ei. Nyt saatetaan, tässä menee puoli hauskuutta menee pois, jos tämä ei lähde tästä käyntiin. No. Joka tapauksessa tämä algoritmi hakee tavallaan tälle optimaaliset muodot tälle rakennukselle. Eli se pitää tässä tavallaan voi kasvattaa runkoa, lyhentää runkoa. Tämä on tietysti aika vielä yksinkertaista. Mutta sitten siinä tutkitaan, millä tavalla porrashuone sijoittuu, porrashuone hakee paikkansa, ja samalla nämä eri asuntokoot vaihtelee
sen porrashuoneen sijainnin mukaan tämä pitää niin kuin käytävän mahdollisimman tehokkaana ja optimoitava lannoiden asuntojen koon. Ja edelleen tämä sitten jakaa asunnot huoneisiin, eli tutkii sille huoneille erilaisia sijoitusvaihtoehtoja, joista sitten lopulta tulee tällainen karkea tavallaan lähtökohta sille, että mihin aletaan sovittamaan sitten kalusteita ja muuta. Eli siinä vaiheessa tietysti usein havaitaan sitä, että tämä laskenta ei ole välttämättä edennyt ihan järkevimmällä mahdollisella tavalla, vaan sinne on syntynyt huonoja paikkoja ja muuta, jolloin sitä algoritmia täytyy muuttaa niin, että se korjaa sitä laskentaa ja tekee taas uusia vaihtoehtoja. Eli tällä niin kuin pystytään generoimaan todella paljon erilaisia vaihtoehtoja ja syöttämällä tietoja sinne niistä laatuominaisuuksista, mitä sille asunnolle halutaan. Ja tämä on tietysti niin kuin kuulostaa vaikealta ja onkin sitä vielä tässä vaiheessa. Tämä ei ole niin kuin missään nimessä valmis työkalu. Että on hirvittävän hankala tavallaan tietää niitä laatutekijöitä, millä tavalla ne kaikki syötetään sinne, että se huomioidaan. Mutta tämä on niin kuin yksi esimerkki tällaisesta, että mitä täällä kehitellään. Ja tällaisenkin jatkojalostaminen niin voisi olla hyvin sellainen yhteistyössä käytännön suunnittelu tai tuotannon kanssa tehtävä projekti. Tässä on sitten syntynyt ratkaisu, joka nyt on kohtuullisen lähellä tällaista valmista, mutta sisältää vielä selkeästi semmoisia puutteita, mitkä pitäisi ratkaista. No, mitä meillä on haasteita sitten tämän tutkimuksen ja praktiikan yhdistämisessä minun mielestä, niin ensimmäinen on tietysti se, että tulosten hyödynnettävyys, eli meillä pitäisi olla pitää olla järkeviä tutkimusaiheita. Ne pitää olla niin kuin kiinteästi kiinni praktiikassa niin, että niistä oikeasti on hyötyä. Meillä tietysti on lähtökohtaisesti, voidaan ajatella, että meillä on tämmöistä perustutkimusta, joka onkin luonteeltaan kauempana praktiikasta, ja sitten on tällaista soveltavaa tutkimusta. Mutta erityisesti tämän soveltavan tutkimuksen tulisi olla tosi lähellä käytännön suunnittelua. No, haasteena on tietysti se, että millä tavalla nämä aikataulut yhteensovitetaan. Eli kun meillä on projekti, sillä on tietysti oma aikataulunsa, sillä suunnitelmat pitää olla heti yleensä, tai ainakin aika tiiviillä aikataululla. Kuinka se istuu esimerkiksi tällaisen tutkimusmaailman ehkä toisen tyyppiseen kiireeseen? Tämä on yksi niin kuin ihan selkeä haaste. Ja sitten tämä resurssointi. Että loppupeleissä kysymyshän on siitä, että kuka maksaa viulut ja millä tavalla se ketäkin hyödyttää. Niin siinä meillä täytyy olla niin kuin enemmän vaihtoehtoja kuin tällä hetkellä ja ehkä semmoisia yhteisiä pelisääntöjäkin enemmän. No, mutta ratkaisun mahdollisuuksia mun mielestä tässä on kuitenkin se, että ilman muuta niin kuin arkkitehtuurialan tutkimuksen pitäisi olla poikkitieteellisempää, että meidän pitää tehdä niin kuin yhteistyötä just tuon esimerkiksi tuotantotalouden kanssa, rakennetekniikan kanssa enemmän. Ja sitten ennen kaikkea myös sitten käytännön suunnittelualan ja tuotannon kanssa parempaa yhteistyötä. Ja siinä se kaikki edellytys sille yhteistyölle on sitten tietysti se, että me ensinnäkin tunnistetaan ne eri tahojen intressit ja yritetään yhteensovittaa niitä. Eli silloin kun joku suunnittelu- tai arkkitehtitoimisto esimerkiksi osallistuu johonkin tutkimushankkeeseen, kyllä sille täytyy olla niin kuin konkreettisesti osoitettava ja mitattava hyöty siitä. Ihan samalla tavalla varmaankin rakennusliikkeelle. Ja ihan samalla tavalla tutkimusta tuottavalle organisaatiolle. Meillä on tietyt tavoitteet, mitä meidän pitää sillä tutkimuksella saada aikaa. Ja ne täytyy sitten sovittaa näissä kaikissa intresseissä yhteen. No, näihin on olemassa tällaisia uusia toimintamalleja. Esimerkiksi tämmöinen Industrial PhD on tämmöinen malli, jota Tanskassa käytetään. Se ei ole Suomessa vielä millään tavalla vakiintunut, mutta siinä esimerkiksi tällainen tutkija on puoleksi tämmöisen
tutkimuslaitosten ulkopuolisen organisaation palkkalistoille ja puoliksi sen tutkimuslaitoksen palkkalistoille, jolloin tavallaan se intressi hakea sille tutkimustyölle yhteisiä maaleja on aika ilmiselvä. Kun molemmat maksaa henkilön palkan, niin silloin, silloin nämä aiheet väkiselläkin hakeutuu sellaisiksi, että niistä on jotakin hyötyä molemmille. Tämä on mun mielestä yksi todella potentiaalinen malli, mutta siitä puuttuu vielä tavallaan esimerkkejä Suomessa. Mutta tämä voisi olla ihan hyvin yksi alusta, mitä täällä lähdettäisiin kehittämään. No sitten tällaiset yhteiset tiedotuskanavat. Meillä olisi äärettömän tärkeää saada tietoa, minkälaisia tutkimustarpeita käytännön kentällä nousee. Toisaalta sitten varmaan käytännön kentällä pitäisi olla selkeästi parempaa tietoa siitä, mitä täällä puuhataan. Ja tämä on niin kuin hyvin yksinkertainen asia. Harri tuossa puhui tuosta tiedonhallinnan hommasta, että se täytyy vaan hoitaa. Niin tämä nyt olisi semmoinen ensimmäinen asia, mikä pitäisi hoitaa. Siitä, että me tiedettäisiin, mitä kummallakin puolella tapahtuu ja hyödynnettäisiin toisten osaamista.